Hyvää kevätpäivää tasausta teille kaikille. Tänä on kevätpäivä tasaat, yö on päiviä pitkiä. Kaikki, ja tässä katoo pikkukakkosta alusta loppuasti. Kajaanin autokoulu, Kajaanin RMA, Jyväskylän raamatkoulu, pastorikoulu, Kajaanin lähiötekoulu, lastenhoitokoulu, uskova tyttöys ajalla. Hyvää kevätpäivän tasausta teille kaikille. Mulla on vähän ollut huono olo ja huippas ja veripäinä ahdalla. Muistakaa rukoilla. Heippa!